toiseksi paras, joten melko identtiset ovat nämä erikoistilanne prosentit joukkoilla. Nyt katsotaan, mitä Oilers keksii. Rasmus Kainulainen hakee ensin ratkaisun. Toriseva koppaa. Lassi Toriseva, joka pelasi TPS vastaan nollapelin. Se oli uran neljäs. Seuraava paikka rakentuu jo takatolpalle. Haetaan syöttöä. Ei löydy kuitenkaan jatkajia. Akola saa pallon. Akola lähtee haastamaan. Tulee vauhdilla Oilers alueelle. Sitten syöttö maalin eteen. Ja Laakso joutuu torjuntatöihin. Oskari Heikkilä vastikään 30 maalin rajan rikkonut hyökkäjä. Pääsee tuikkaamaan takatolpalta, mutta ei onnistu. Akola ja Heikkilä tekevät töitä ja Heikkilä saa jo toisen laukauksen tähän alivoimavaihtoon. Sitten ketju, missä Heikki Iiskola on yhdessä Nykäsen ja Sorvalin kanssa. Joten näin tasoittaa tuo vaihto, kun Heikkilä saa seuraavan paikan ja Laakso torjuu jälleen. Markus Laakso on Oskari Heikkilästä ottanut nyt erävoittoa tässä. 40 ottelua viiteen kauteen yhteensä. Tehot 0+4, eli avausmaali vielä puuttuu. Ja tästä tulee sitten tämän ottelun avausmaali. Heikki Iiskola kiskaisee puolesta kentästä. Ja pallo muuttaa suuntaa matkalla, kimpoaa siitä yläkulmaan. Näin yllättää Iiskola kyllä. Torisevan täysin ja lukemat yhteen nollaan. Se on Tykkyläisen lapa, joka on matkalla ja siinä ei kyllä Torisevalla ole minkäänlaisia mahdollisuuksia. Aivan tuossa pari kolme metriä ennen maalia pallo Tykkyläisen lavasta korkeuksiin ja sinne menee. Heikki Iiskola on maalin tekijä. Veikkola ja nyt lähtee Heikkilästä Veikkola kimppuun ja saakin myös siellä vähän hämmennystä aikaa. Sikkinen lataa ja lataa pelin tasoihin. Oskari Heikkilältä erinomainen työ, erinomainen täsmäisku ja siitä riistosta pallo sitten lopulta Sikkiselle ja tilit tasoihin. 7. maali, Heikkilä Koskinen kaksikko. Tekee töitä ja sen jälkeen työn hedelmistä nautti Eetu Sikkinen. Tuosta Veikkola joutuu lähtemään liikkeeseen, kun Heikkilä tekee aloitteen. Pallo hieman karkaa, Koskinen on paikalla. Astala on menettää pallon Sikkiselle. Ja lopulta sitten Salminen tulee apuihin, lähettää Heikkilän vauhtiin. Oskari Heikkilä laukoo ja Laaksolta erinomainen torjunta. Pallo pysyy vielä ammen puolella. Ja sieltä Oilers lähtee nopeaan ja vastaisku. Heikki Iiskola Jesperi Lindforsille. Laukaus pysähtyy Tykkyläiseen. Tykkyläinen kääntää Aaro Helinille. Heli Tykkyläiselle ja Tykkyläinen laittaa pallon sisään. Siinä menee give and go peli. Tykkyläinen Helinen ja Tykkyläinen vie klassikin 2-1 johtoon. Kymppi täyteen Tykkyläiselle, hän katkaisee, käyttää Helinillä, jatkaa liikkeen ja ala kulmaan pallo sen jälkeen. 21.50 kellossa ja siinä myöhästyy Talvitie ja Heikki Iiskolakaan ei sitten vaikka seuraa Tykkyläisen liikettä. Klassik pääsee peittämään Sikkinen. Astala kimpussa, pelaa keskustaa Salmiselle. Salminen lastikka tarjoilee ja Koskinen lataa ohi. Todella hyvä hyökkäys Klassikilta ja Sikkinen siinä pääsee palloa pitämään. Koskinen sen sijaan painaa pallon maaliin ja Klassik johtaa 3-1. Kauden 12 maali Albert Koskiselle, kaksi aikaisempaa kautta tuottaneet 25 maalia ja nyt tulee sitten varmasti makoisaan paikkaa, sillä Iiskola takaisin kentällä, näin jatketaan 5-5 vastaan. Lastikka Salo, Salo haastaa, hakee kämmenen vapaaksi, näppärästi kiepauttaa Salo sieltä vielä yhden tekopaikan, mutta tämä menee yli maalin ja näin ja ainakin toistaiseksi se velhoista aikanaan eräviikin keihin. Ja sen jälkeen iskee Matias Veikkola suoraan tästä vapaa lyönnistä poikittain syöttö ja Veikkola pääsee naulaamaan pallon sisään. Se on iso maali Oilersille, 35-18 pelattu ja Matias Veikkola on maalin tekijä. Astala Veikkola ja sieltä löytyy. Juuri oikealla rytmillä tulee Veikkola tilanteeseen ja Astala havaitsee, että tuossa on paikka ja nämä tietysti ovat niitä. On ollut sitten ihan maajoukkuessakin asti Talvitie.
Tykkyläinen pääsee väliin ja pääsee vielä siirtämään Lastikalle ja takatolpallaan Heli Laakso liikkuu upeasti ja lähettää Heikki Iiskolan vauhtiin. Iiskola harhauttaa Laitila. Laitila saa viime hetkellä katkaistua ja sitten lentää Iiskola päin Lassi Torisevaa. Ja peli lyödään poikki ja Lassi Toriseva antaa sitten vielä Vesa Vilkille oman näkemyksensä tilanteesta. Tässä nähdään tuo tilanne. Siellä vähän Heikki Iiskolaa nähdäkseni osuu Classic-pelaajista joku ja kyllä Iiskola tuossa pallo irti Heikkilältä. Astala jättää Justus Kainolaiselle. Kainolainen Astalalle. Astala ehtii tähän. Ei saa kuitenkaan käännettyä kämmenelle. Sitten Veikkola. Sikkinen väliin. Classicille tulossa jopa 2-1. Hietaranta on nokikain ja hassuttaa. Ville Hietaranta hassuttaa. Harvoja Classic-paikkoja ja Ville Hietaranta käyttää sen 4-2 taululle. Hietaranta siinä Koskisen tilalla tässä kentällisessä ja Rysty Kämmen puree Ville Hietarannalle 8. maali ja tuosta pallo ohi Laakson. Iso maali, seuraavan maalin merkitys, se tuli sanottua ja katsota kuinka isoksi se lopulta nousee, mutta Ville Hietarannalle. Astala saa vielä pudotettua Suomelalle 0.5 minuuttia aikaa. Justus Kainulainen katselee, pelaa maalin eteen, Veikkola ei aivan valmiina ole, Lamminen pääsee väliin, Lamminen pelaa pystyyn, Lastikka menettää mailansa, Oskari Heikkilä ei saa siirrettyä palloa tyhjään. Siinä oli sitten se lopullinen touchdown lähellä, mutta Heikkilältä vähän lipsahtaa, viimeiset sekunnit kuluvat yhteen laukaukseen, Onnersilla on aikaa ja sen Iiskola toimittaa, mutta kovasta kirivaihteesta huolimatta Oilers joutuu poistumaan tänään tappion niskassaan. Classic puolustaa lopulta voiton ja Ville Hietaranta käy ratkaisemassa 4-2 maalilla sitten ottelun.